Onnittelut Eveliina, sä oot nytten ehdolla vuoden artistiksi ja vuoden rap- ja R&B-kategoriassa. Oliko nämä tällaiset odotetut ehdokkuudet? Tätä R&B-kategoriaa mä kovasti toivoin, koska mun mielestä mun kolmas levy on tosi eheä R&B-kokonaisuus. Ja se tuntuu oikeastaan tärkeimmältä ehdokkuudelta koko niin kuin, tähän asti sen uralla. Sulla on kuitenkin jo yksi voittokin täältä Emma, Kaala ajalta ja Emma täyttää tänä vuonna 35 vuotta, niin mitkä on sun ensimmäiset tästä Emma-muistot? Ehkä se eka kerta, kun mä oon itse ollut Emma-kaalassa. Mä oon superhuono vuosissa, mutta siitä on nyt varmaan joku 6 vuotta. Ja mä olen jotenkin tosi innoissani, mutta ei ollut silloin vielä julkaistu yhtään musaa, mutta se jotenkin tuntui vaan jotenkin tosi jännittävältä olla, niin kuin, olla osana jotain sellaista isoa. Tuntuuko se edelleen yhtä jännittävältä aina, kun pääsee tällaiseen palkintokaalaan mukaan? On siinä semmoinen oma juhlahumunsa ja on siinä niin kuin koko se niin kuin päivä. Oot voittanut ton vuoden naissolisti-palkinnon jo kerran ja nyt tänä vuonnahan on sitten tämä vuoden artisti. Niin mitä mieltä oot nyt siitä, että tänä vuonna ei olekaan enää erikseen se nais- ja miessolisti, vaan on pelkästään tämä vuoden artisti? Mun mielestä se on tosi, tosi hieno muutos. Ja mun mielestä silleen lyhykäisyydessä mun mielestä se on hienoa, että se muutti. Innolla odotan tavallaan, että mikä fiilis tulee olla siellä paikan päällä. Kun jotenkin, mä en siis tiedä yhtään, että onko siellä enemmän ihmisiä ehdolla yhteensä tai muuta. Mun pitää ehkä vähän vielä itse perehtyä. Minkälainen fiilis sulle jäi päällimmäisenä tuosta viime vuodesta mieleen? Siis todella, todella erikoinen vuosi. Ehkä se just niinku päällimmäisenä, että niinku todella, todella erilainen. Niinku en ole noin jotenkin nimenomaan niinku erilaista vuotta niinku muista ehkä eläneeni. Että jotenkin huomasin sen, miten yksin onkaan. Kun ei vaikka ole keikkoja, kun ei ole semmoista jatkuvaa kontaktia ja yhteyttä toisiin ihmisiin. Ja toisaalta mä oon tosi iloinen, kun mä sain levyn valmiiksi ja se julkaistiin, niin mä oon siitä tosi iloinen. Ja sit taas samalla harmittaa, että ei ole pystynyt vaikka pitää levyjulkkarikeikkaa. Niin siinä oli paljon hyvää, mutta niinku, paljon myös asioita olisi voinut mennä tosi paljon kivemminkin. Mikä sinusta on musiikin teossa parasta? Musta tuntuu, että mä oon aika huono niin kuin ilmaisemaan itseäni sanoilla välttämättä niin kuin keskustelussa tälleen. Niin se on vähän klisee sanoa, että tämä on mulle terapiaa. Eikä mä usko siihen, että mikään muu voi olla terapiaa kuin terapia. Mutta niin kuin jotain sellaista terapeuttista siinä on, kun pääsee ilmaisemaan itseään jotenkin sellaisella tavalla, mitä ei osaa välttämättä selittää muille, että minkä takia se on itselle niin tärkeä. Ja sitten kun joku biisi julkaistaan, niin se, että jos on osannut sanoa jonkun asian niin, että muut samaistuu siihen, tai kun tulee vaikka palautetta, että hei, että voisi olla sanasta sanaan se, mitä mä käyn nyt läpi, niin se on mun mielestä hienoa yhteys. Mikä on ollut sulle sellainen mieleenpainovin tai tärkein palaute, mitä sä oot omasta musiikista saanut? Et onko se just ollut se, että kun sä oot koskettanut jotain toista ihmistä vai onko sulle jäänyt joku sellainen yksittäinen palaute, mikä aina tuntuu tuolla sielussa asti? Ehkä sellaiset palautteet, missä on joku peruste tavallaan, että minkä takia se on tavallaan ollut kuulijalle niin tärkeä, niin ne mä ehkä muistan kaikkein parhaiten. Jostain ihan ekoista biiseistä, että on ystävyykset ja toinen niistä on sairastunut tosi pahasti ja sitten siitä on tullut niinku niiden tavallaan, että vaikka kyseessä on ollut niinku rakkauskappale, niin se onkin kertonut niinku niille kahdelle niinku niiden ystävyydestä ja niinku sitä kautta niiden rakkaudesta ja siitä on tullut niille niinku semmoinen voimabiisi. Niin tavallaan tollaset jää ehkä eniten mieleen, kun tavallaan
musta on ihana kuulla myös niin kuin oikeasti niitä tarinoita, mitä ihmisille tulee ja jotenkin mihin tilanteisiin ne liittyy. Että jotenkin, mitä enemmän sitä jaetaan niin kuin mulle, niin sitä enemmän tietenkin se niin kuin muistaa ja pystyy jotenkin tavallaan sisäistämään, että, niin kuin, että koska enhän niin kuin, mä en ole siellä tavallaan, missä ihmiset kuuntelee mua, niin musta jotenkin ihana, että muut otetaan tavallaan niihin hetkiin mukaan ja tavallaan halutaan jakaa se. Niin, ja tavallaan, että musta mitä yksityiskohtaisempia tarinoja niin kuin saa, niin sitä herkemmin jää mieleen. Xamk, tunne huominen.